Mitä sinä tarvitset? Olutta, olutta, olutta. Ja tietysti hyvää suomalaista. Olutta. Maito ja voi ovat olutta. Minä haluan sitä terveellistä. Olutta. Mitä olutta? Minä ostan aina olutta. Sitä? Olutta. Kuinka paljon olutta? 1 litra riittää. Ja sitten vielä. Olutta. Ja 0,5 litraa tavallista. Olutta. Mitä tämä maksaa? Tuossa on hinta. 5 markkaa 90 olutta. Minäkin otan olutta. 2 litraa halpaa, makeaa, epäterveellistä olutta. Noin paljon makeaa. Olutta. Sinä olet. Olutta. Miten niin? Olutta. Minä olen iso mies enkä minä käy joka päivä kaupassa. Kai sinä ostat myös jotain muuta. Olutta. Tietysti. Olutta. Olutta. Ja jotain hyvää. Vaikka vähän olutta. Niin ja varmuuden vuoksi olutta. Ja olutta. Ai niin. Olutta. On melkein lopussa. Minä tarvitsen myös olutta. Sinä haluat tietysti tätä terveellistä olutta. Tietysti. Ja sitten minä tarvitsen vielä pari olutta. Ne ovat tuolla. Nuo maksavat liian paljon. No, minä otan pari isoa olutta. Nämä ovat vain 5 markkaa kilo. Nyt minä en tarvitse enää mitään muuta. En minäkään. Hei, miten me oikein tiedämme, mikä on olutta ja mikä on olutta? No, se on aivan helppoa. Kaikki olut sinun ja kaikki olut minun.